Old City, Carly Rae Jepsen yhdessä Good Time. Kohta Pinkin Blow Me One Last Kiss. Anssi Renne ja Elina studiossa. Elina, sä kerroit äsken, että sä oot ollut osa Suomen mestaruutta. Kerro, mistä on kyse. No joo, siis Helsingin messukeskuksessahan oli viime viikonloppuna kauneus-, terveys- ja muotimessut. Ja niiden yhteydessä järjestettiin myös maskeerauksen Suomen mestaruuskisat. Ja mä olin sitten siellä ammattilaissarjassa mallina. Oho. Ja tää oli yksi elämäni hienoimmista hetkistä. Siellä siis Meikka ja Maskeera ja Emma Räsänen pyysi mua jo alkusyksystä mallikseen. Ja tässä oli sitten aiheena TV-sarja CSI. Okay. Ja suurimmalle osalle ihmistä tulee ensimmäisenä mieleen joku omituisesti kuollut hahmo. Tehdään kuollut. No Emma ei kuitenkaan lähtenyt tähän touhuun ihan silleen niin kuin helpoimman kautta, vaan Emma päätti tehdä musta tämmöisen kauhuelokuvassa näyttelevän kauhukloonin, joka siis löytyy surmattuna täältä kuvauspaikalta. Onko se kenties zombiklooni? No ei ollut zombiklooni, kun tää oli siis niin kuin... Mulle tehtiin siis kauneusmeikki, mut meikattiin klooniksi, mutta mun päässä oli 2 kirveen iskua. Ja sitten tässä tämä niinku muodostui kokonainen tarina siihen, että sitten ei ole poissuljettu sitä, että onko mut murhattu vai olenko mä kenties itse murhannut itseni. 2 kirveeskulla päähän. Musta on hirveän hauskaa nämä detailit, jotka on tähän tarinaan sisällytetty. Mutta nämä oli erittäin tärkeitä tämmöisiä niinku erikoistietoja, koska Emma sai kiitosta nimenomaan siitä, että kuinka suunnitelmallinen tämä työ oli, kuinka tarina oli hieno. Ja sitten täytyy kehua, että malli sai myös erityiskiitoksen. Totta kai. Siis Suomen mestaruus pamahti. Joo, Suomen mestaruus pamahti. Emma veti ihan siis huipputulokset sieltä. Ja 14 kisaajaa oli mukana ja siellä oli mitä kummallisimpia kuolleita ihmisiä tekoverineen siellä lavalla. Nyt tässä tarinassa tietenkin pääroolia näyttelee tämä kuva, eli miltä sä oot maskeerattuna näyttänyt. Eikö tämä kuva löydy nyt Facebookista? Joo, mä laitan tuonne Facebookiin, linkitän ton koko kuvasarjan, että miten musta tuli siis osaksi kalju, punahiuksinen, kirveellä päähän isketty klauni. Ja täytyy sanoa, että säikäytin yleisön siellä, kun siinä piti lavalle mennä sitten loppuosassa. Niin meitä oli 14 tekoveristä ihmistä siellä. Siinä vaiheessa, kun tuli mun vuoro kävellä sinne lavalle, mä menin sen lavan etuosaan ja kirkasin ihan täysillä. Voisitte nähnyt niiden mammojen ilmeet, kuinka ne säikähti. Olin tästä erittäin ylpeä. Kyllä. Hienoa meininkiä. Tosiaan nyt kannattaa sitten suunnistaa pikkuhiljaa Facebookia. Radio NRJ Finland. Sieltä löytyy kuvasarjaa. Kannattaa käydä katsomassa. Ne on huikeita kuvia. Tässä Pink ja Blow Me One Last Kiss. Energin tiistaa sen aamuun.